Kotimaiset Caprice-keittiöt ja kylpyhuoneet ja ranskalaiset Sangne-keittiöt suunnitellaan asiakkaamme toiveiden mukaisesti ja rakennetaan käsityönä. Voit valita rustiikkia, klassista tai modernia. Jokainen Caprice-keittiö on ainutlaatuinen kokonaisuus, joka pysyy toimivana ja viihtyisenä vuosikymmenten ajan. Caprice-keittiön rakentaminen alkaa huolellisella suunnittelulla. Sisustussuunnittelijamme tekevät teille ehdotuksen unelmienne keittiöstä. Saatte meiltä myös muun muassa laadukkaat kodin koneet, upeat altaat, hanat ja muut toimivan keittiön osat. Caprice-keittiöiden asentajilla on pitkä ja monipuolinen kokemus keittiöremonteista ja kotien uudistamisesta. Tule meille ja suunnittele kanssamme itsellesi elämäsi keittiö, elämäsi sydämeen. Caprice-keittiöt Helsinki ja Tammisaari. Caprice.fi